Ensin on keltaisia kukkia. Sitten on pinkkejä kukkia. Se on täällä. Mennään tästä. Nyt on pinkkejä kukkia. On tosi hienoja. Ja toinen pinkki kukka puussa. Niin, hieno pinkki kukkapuu. Ei hassumpi. Onko toi memon? Näyttäis olevan. Eikä oo. Ainakin siinä on joku työauto. On. Onko toi työauto? On. Sitten se on memokin. Se on pieni kaivinkone, sen nimi on Bobcat. On se memo. Onko se? Onko se memo? Ei oo.